mä havahduin siihen, mä taas niinku piikitä itteen ja ei ole rahaa, mutta kyllä mä niinku silloin koin, että nyt pitää niinku jotain muutosta käydä. Siitä lähtien mä sitten oon ollut niinku selvinpäin, eli vähän yli 3 vuotta. No mä aloin nuorena ihanoimaan rikollisuutta ja sit mulla oli pahoja oppimisvaikeuksia koulussa. Ja sit mä ajauduin semmosiin nuorisojengeihin ja siitä se alkoi. Törkeistä ryöstöistä, pahoinpitelyistä, omaisuusrikoksista, huumausainerikoksista. Kyllä se eka kokemus oli aika kauhea silleen, kun mulla oli täydet eristykset ja mua ei päästetty niin kuin näkemään muita vankeja. Ja silloin mä kelasin, että mä en niin kuin välttämättä enää ikinä tule vankilaan, mutta mä oon ollut elämän aikana 7 kertaa vankilassa. Mä oon tehnyt elämän muutosta niin kuin 11 vuotta. Ja mä oon vielä niin kuin sen 4 vuotta, että 11 vuoden aikana niin kuin vielä vankilassa. Niin poika on joutunut elämästä joitain vuosia elämään niin kuin ilman mua. Et sitä osuutta mä niin kuin realisoituna kadun. Ei kannata niin kuin pilata omaa elämää vankilassa ja niin kuin päihteellä. Aina aloittaa tyhjiltä, että lähtee niin kuin yhä vaatesäkinkaan. Ja sitten mä jotenkin tajusin sen, että niin kuin, että ennemmin tai myöhemmin niin kuin joutuu vankilaan. Että niin kuin, että mä aloin miettiä omia kavereita, niin kaikki me ollaan oltu vankilassa, ketä nuorena aloitti. Aika onnekas tässä on niin kuin tänä päivänä, että on näinkin hyvässä kunnossa ja pääkin voi lukot hyvin. Että mä oon niin kuin elämä ensimmäisen kerran niin kuin verokirjalla rehellisesti töissä. Ja tosiasiassa niin kuin, että ei mulla mitään puutu. Että mulla on enemmänkin ehkä mitä mä niin kuin oikeasti tarviin.